Tervetuloa kanavalle. Petteri Kallonen ei kerinyt tällä kertaa mukaani, ja minulta on pyydetty paljon sitä, että käsittelisin hiukan tätä rajatilannetta. Ja Are you listening? Damn. Tässä just luin, että upseerikansanedustajat panisivat rajan kiinni. Kansallinen turvallisuus on uhattuna. Olen aivan samaa mieltä asiasta. Ja sitten muita, mitä täällä nyt on näitä uutisia ollut, niin nythän suljetaan raja huomenna perjantai-iltana myöhään. Muuta kuin yksi paikka jää auki, ja sitten yksi merkittävä systeemi on tämä Venäjän ulkoministeriön tiedottaja Zaharova rouva, joka on ihan pihalla kuin lumiukko, niin syyttelee siitä, ja kertoo sitä, että jos Suomi tekee näin, niin sulkee rajaa, niin sille jälkeen heidän pitää tehdä jotain vastatoimenpiteitä, ja minua naurattaa se, että mitä ne oikein on. Tuo joukko saisi mennä kyllä jonnekin bunkkeriin sinne Putinin kanssa, josko Putin on edes olemassa enää, koska ei ole näkynyt moneen päivään missään. Mutta mitä mieltä sinä olet siitä, että pitäisikö rajaa sulkea? Mä pistän tähän oheen muutaman kartan, että missä nyt mennään tällä hetkellä. Eli siellä on ne pohjoisimmat osat on tällä hetkellä ainoat paikat auki, kolme paikkaa, kohan siellä nyt tällä hetkellä on. Ja perjantai-illasta kello 24.00 niin pistetään kiinni kaikki muut paitsi se ylin rajapaikka, ja sen jälkeen venäläisillä, Suomessa asuvilla venäläisillä on matkaa Pietariin täältä etelästä niin joku 2700 kilometriä, ja se on aivan oikein, niin pitääkin olla. Eihän niitä muuten saada uskomaan, että oikeasti mistä tässä sodassa ja Venäjän hybridivaikuttamisessa on kysymys. Tässä ei ole yhtään eikä minkään vertaan mistään niin kuin humanistisista jutuista kysymys, vaan pelkästään ja ainoastaan Putinin ja Kremlin hybridivaikuttaminen. Eli halutaan panna Suomi sekaisin ihan täysin. Ja minusta se on ihan tyhmää. Onneksi me ei tarvitse pokkuroida enää Venäjän suuntaan. Ei meidän tarvitse olla hiljaa. Me voidaan sanoa, että Putin on diktaattori. Me voidaan sanoa, että Kreml on täysin syvältä. Ja mun yksi ehdotus oli, että pistetäänpä rajalle Puolan tyyliin vesitykki ja suunnataan se sinne rajalle, rajavartijoille. Silloin kun niitä näkyy, niitä rajalle tulijoita, niin suunnataan sinne vesitykki niin, että ne rajavartijat Venäjän puolella kastuu myöskin ja tehdään sitä sen verran usein, että pikkuhiljaa se homma loppuu siellä. Tietysti se on kurjaa näille rajalle pakotetulle tyypeille, joita FSB sinne salakuljettajien ohella niin kuljettaa. Eli salakuljettajat toimivat yhdessä tämän Venäjän turvallispoliisi FSBn kanssa. Mutta joo, pistäkää kommentteja alle ja pistäkää kanavaa tilaukseen ja katsotaan Petterin kanssa sitten sopivassa aikataulussa, kunhan Petteri pääsee taas kanavalle omilta kiireiltään. Kiitoksia kaikille tähän mennessä katsoneille ja kommentoikaa alle, pistäkää kanavaa tilaukseen. Moi!